Elikkä täällä on jotain osia tähän. Siinä on mittaristo vissiin. Mittari. No niin, nyt olisi purettu katteet pois. Toivottavasti. Nyt se pyörähtää sitten. Pitäis pyörähtää. On. Mutta se on joku vika nyt jossain muualla. Jollakin piuhassa. Katsotaanpa onko sulake palannut. Ei, kyllä täällä on sulake on ehyt. Ja täällä on varasulake. Ja tuossa on nyt tuo. Eli jos tuo palaa, niin tuolla laitetaan tilalla. Niin, tuo menee poikki tuo lanka tuosta sisään. Se on. Nappi toimii. Tää heli. Eli nämä tulee tuolta starttinapilta. Täällä tapahtuu mitään. Mikä se tapahtuu jossakin siinä matkalla? Otapa nyt. Täällä tapahtuu mitään.
vittu nyt virtaa sitten. Mä oon nyt tuolla akulla. Eli näihin tulee 12 volttia. Testataan tämä solenoidi, naksahtaako se. Ja tuo kyllä toimii. Hyvin naksahtaa. Eli se ei ole vika, ei ole tuossa. Joo, eli tänne ei tule tästä napilta sähköä. Niin tää tähän löytyi, kun tätä seuraili, niin tämmönen. Se oli liitetty vissiin tuohon. Eli jos tämän korjaisi, kolovaisi ihan kunnolla kiinni, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu. Joo, eli nyt kun sai nuo maajohot kunnolla kiinni, vähän putsattua, nyt
tämähän oli ohitettu tämä virtanapista. Se toimii. Startti toimii nyt. Siellä oli vika. Kipinän testaus. Painanko mä? Panu. Joo. Siellä näkyy kipinä. Niin näkyy. Kerran päällä. Ja pessäänkö me nappia?